Hyötypaperi on muutakin kuin paperia. Nimestämme huolimatta hyötypaperin toiminnasta vain neljännes on tekemisissä paperin kanssa. Valkealan laitoksemme jalostaa pelkästään metsätähdettä, kierrätyspuuta ja erilaisia pakkausmateriaaleja energiaksi. Määrän, jolla vuosittain pystyttäisiin lämmittämään noin 45 000 asukkaan kaupunki. Suurin osa laitoksemme kokonaistuotannosta on lähtöisin metsistä. Biopolttoaineet eli risut, oksat, latvukset ja kannot murskataan teollisuuden tarpeisiin. Myös harvennuksista kertyvä pienpuu sopii hyvin energiakäyttöön. Monet tosin väittävät, että korjuun jäljiltä ravinteet lähtevät mukana. Heille on syytä kertoa, että päätehakkuita tehdään samoissa metsissä vain kerran 70 vuodessa, eikä näillä Etelä-Suomen rehevillä mailla koskaan oteta kaikkea talteen. Metsään jätetään uuden taimikon tarpeeksi aina riittävästi ravinteita. Metsäenergian tuotanto luo myös työpaikkoja maaseudulla. Puuperäisten polttoaineiden käyttö hyödyttää energiateollisuutta päästökaupassa. Metsätähteethän ovat Kioton sopimuksen ja hiilidioksidipäästöjen kannalta päästövapaata polttoainetta. Kun Valkealan laitos perustettiin vuonna 2002, toiminta oli koko maassa uutta. Bioenergiahankkeita oli tosin käynnistelty öljykriisien jälkeen, mutta ne hiipuivat öljynsaannin tultua turvatuksi. Nyt on otollinen aika lisätä pysyvästi metsäenergian käyttöä. Olemme Suomen suurin bio- ja kierrätyspolttoaineita käsittelevä voimalaitosten ulkopuolinen yksikkö. Asiakkaitamme ovat kaukolämpölaitokset, taajamakattilat ja isot teollisuuden voimalaitokset. Nämä tekevät hakkeestamme polttamalla lämpöä, kaukolämpöä ja sähköä. Me emme siis myy polttoaineita, vaan energiaa. Metsätähteistä voidaan myös erottaa biodieselöljyn raaka-ainetta, mutta tällä hetkellä Valkealan kaikki tuotteet valmistetaan poltettavaksi. Teollisuudessa, kaupassa ja rakennuksilla joudutaan hylkäämään kasoittain puhdasta puutavaraa, kuten lankunpätkiä, kertalavoja, telineitä ja rakennusteollisuuden rakennus- ja purkupuuta, jolle ei enää löydy käyttöä. Nämä puutuotteet murskataan Valkealassa metsätähteiden lailla hakkeeksi. Koska kierrätyspuu on kuivaa, sen lämpösisältö on korkeampi kuin metsähakkeella, joskin sitä ei kerry yhtä paljon. Puolet koko haketuotannosta tehdään metsätähteistä. Puujätteestäkin olemme tuottamassa puhdasta kotimaista energiaa. Metsätähteitä ja puhdasta puuta ei Suomessa luokitella jätteeksi päinvastoin kuin muovipitoiset tuotteet. Siksi siitä valmistettua kierrätyspolttoainetta saa polttaa vain voimalaitoksissa, joilla on jätteenpolttolupa. Muuten se joutuisi kaatopaikalle. Erikseen lajiteltuna sitä voidaan hyödyntää öljyä korvaavana kotimaiseksi energiaksi. Lämpöarvoltaan muovi on lähes öljyn veroista. Näin me siis korvaamme tuontipolttoaineita. Käytöstä poistetut muovit, styroksit ja kuitumateriaalit, jotka eivät kelpaa materiaalikierrätykseen, murskataan Valkealassa. Tällainen kierrätyspolttoaine vastaa laadultaan EU-standardin 5 laatuluokasta toiseksi parasta. Koko Suomea ajatellen risuilla ja kannoilla ei maamme sähköntuotantoa pelasteta, mutta tällainen yksikin laitos auttaa. Paikallisesti hyötypaperi on siksi tärkeä. Nyt Suomen peittää kokonaan uusi polttoenergian valmistusketju. Vielä vuosituhannen alussa maassa ei ollut yhtään tällaista haketta tuottavaa laitosta, mutta nyt se on tullut jäädäkseen.